Eli mun nimi on Seppo Hauta-aho ja mä aion pitää tällaisen pienen avauspuheenvuoron tässä. Ja toisen puheenvuoron sitten käyttää Juha Korhonen. Ja sen jälkeen sitten on yksi ekstra puheenvuoro. Eli kiitos kaikille, ketkä olette tulleet tänne paikalle. Ja uskon, että tämä tilaisuus tulee olemaan merkittävä avaus Suomen Fixit-täysremontin käynnistämisessä. Tässä on tarkoitus lyhyesti esittää meidän Fixit-tiimin ehdotus pohjaohjelmaksi. Ehdotus ja aikataulut. Nämä taustasyyt, miksi tällaista tehdään, on varmastikin teidän kaikkien tiedossa. Eli näihin kaikkiin vaikutuksiin, joita tämä EU-jäsenyys, euro on tuonut, niin niihin on turha tässä puuttua. Eli kun tilannekuvaa katsotaan, ja katsotaan esimerkiksi valtion velkaantumista, niin sehän on aivan katastrofaalinen se velkakehitys. Ja nyt on kaiken lisäksi vielä kaikenlaisia NATO-velvoitteita ynnä muita ennallistamisasetuksen, siis monia asioita, jotka eivät näytä ollenkaan hyvältä. Ja taloustilanne ei näytä hyvältä. Arvoja mittareita on plussalla. Eli nykymenon jatkaminen johtaa kaaokseen. Eli meidän kansalaisten pitää tehdä jotakin. Eli tämä johtaa talousromahdukseen plus velkavankeuteen. Ulkopuoliset tulee kohta sanomaan meille, mitä meidän valtion omaisuudella tehdään. Mitä meidän luonnonvaroilla tehdään. Mitä meidän valtion yhtiöille tehdään. Mitä meidän eläkevaroille tehdään. Tämä kehitys on täysin selvä. Ja meillä on tosi huonoja kokemuksia nyt tästä valtionyhtiöiden myynnistä. Esimerkiksi Caruna, Kemira Growhow, Uniper, kaikki. Näissä on tullut valtavat vahingot suomalaisille. Tällaiseen tilanteeseen, että Suomea aletaan pakko myymään, yksinkertaisesti ei voida päästä. Mutta meillä Fixit-tiimiläisillä on ratkaisuehdotus tähän asiaan. Eli tästä. Eli nyt ei oikeastaan puhuta mistään kampanjasta, vaan puhutaan Suomen pelastusoperaatiosta. Nyt puhutaan, että velkaantuminen on aivan väistämätöntä. Me emme mahda sille mitään. Me velkaannumme. Nyt valtiolla on kuitenkin omaisuutta, Fortumia, Metsähallitusta, siellä on Postia, siellä on Finnairia, näin. Fixit-tiimi esittää, että Suomen velkaantuminen pysäytetään. Miten se tapahtuu? Se tapahtuu siten, että Suomen työeläkeyhtiöt ostavat näitä valtion yhtiöitä itselleen. Ja se tarkoittaa silloin käytännössä sitä, että uutta velkaa ei tarvitse ottaa. Mitä tapahtuu työeläkevaroille? Ei. Niiden arvo ei putoa. Tässä vaan siirtyy omistus työeläkeyhtiöille, valtionomaisuus, jolla rahoitetaan tämä, ettei Suomi luisu tähän. Voidaan esimerkiksi jo suunnitellut leikkaukset voidaan peruuttaa. Eli tällä saadaan heti tällainen akuutti korjaus tähän tilanteeseen. Elikkä se, mitä tässä tapahtuu, on se, että
työeläkeyhtiöt omistavat enemmän suomalaisia omistuksia, suomalaisia yhtiöitä kuin aiemmin. Nyt mitään ei tapahdu eläkejärjestelmässä. Eli tämä voidaan aloittaa vaikka tänä syksynä. Suomen poliitikot, työeläkeyhtiön johto voi linjata, että nyt velkaantuminen seis ja siirretään nämä eläkeyhtiöiden omistuksia. Mutta tämä ei suinkaan riitä. Tämä on tämmöinen väliaikainen ratkaisu. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että Suomen eläkevarannot, 255 miljardia, on otettava kansan haltuun. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Tai lähdetään oikeastaan siitä, että olemmeko me valinneet vaaleilla ketään hallitsemaan työeläkevaroja. Nämä on lakisääteisiä maksuja, joita kerätään lakisääteisesti. Ja niitä kuitenkin hallitsevat yksityiset työeläkeyhtiöt, jossa tietyt hyvävelipiirit pyörittävät näitä rahoja omaksi ja kavereidensa hyödyksi. Ollaanko me valittu ketään vaaleilla hallinnoimaan tällaista valtavaa kansallisvarallisuutta? Ei olla. Fixit-tiimi tekee pohjaehdotuksen, että työeläkeyhtiöiden hallitukseen valittaisiin menestyneitä yrittäjiä, entisiä nykyisiä, ei mitään globalisteja, jotka sijoittavat näitä rahoja. Noin 5 vuotta sitten törmäsin uutiseen, jossa tuotiin julki, että 48 miljardia työeläkevaroista on sijoitettu veroparatiisiin. Paljonko se on tällä hetkellä, niin minulla ei ole tarkkaa tietoa siitä. Mitä näille varoille siellä tapahtuu? Eli tämä on vaihe numero 2. Tämä ei todellakaan riitä, että eläkeyhtiöt ostaa valtion yhtiöitä. Meidän täytyy palauttaa oma kilpailukyky. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää siirtyä omaan valuuttaan mahdollisimman nopeasti. Samalla tavalla kuin muut Pohjoismaat. Koska tämä pitkäaikainen talouskasvun puuttuminen, niin se on seurausta eurojäsenyydestä. Tätä ei julkisesti myönnetä, mutta kun faktoja katsotaan, kaikkia tilastoja katsotaan, Ruotsin mallia katsotaan, niin tämä on aivan selkeä yhteys eurovaluutalla ja Suomen talouskasvun tyrehtymisellä. Kaikki alkoi sieltä, kun finanssikriisi alkoi. Eli meiltä puuttuu nyt kyky korjata näitä taloustilanteita omilla rahapolitiikan keinoilla. Eli 2027 siirtyminen omaan valuuttaan. 2029 omaan päätösvaltaan siirtyminen. Tarkoittaa käytännössä sitä, että nyt EU tällä hetkellä käyttää noin 80% lainsäädännöstä päätösvaltaa. Ja mikäli jatkamme tällä tiellä, niin kohta myös budjettivalta on suurelta osin EU-hallussa. Se on vielä meillä jäljellä, mutta siinä on tiukkaa, että
siinä pysyttäisiin. Liittovaltio tarkoittaa sitä, että siellä on veronkanto-oikeus, ne päättää budjetista. Ja nythän ollaan kytkemässä yhteisvelan kautta näitä. Voidaan myös tarkastella muita kansainvälisiä sopimuksia ja niiden mielekkyyttä, jotka ovat meille haitallisia. Elikkä tämä Fixit täysremontti, se ei todellakaan tarkoita sitä, että olisi kyse pelkästään eroamisesta EUsta ja eurosta. Se tarkoittaa tämän talouden kuntoon saattamista sekä myöskin sitten näiden globalististen piirien, jotka ovat tämän kaiken aiheuttaneet ja kaiken ylläpitäneet. Niin tämä vain ei käy, että he jatkavat. Ja meidän kansan pitää ottaa tämä hallintaan, tämä tilanne, koska on paljon mahdollista, että vaikka meillä olisi niin kuin näytin, meillä on keinot olemassa tämän talouden korjaamiseksi. Ne ovat kaikkien nähtävissä. Ne ovat yksinkertaisia. Mitään esteitä ei ole. Mutta maassa on vahvoja liittovaltiovoimia, jotka haluavatkin romahduttaa tämän maan talouden. Samalla tavalla tapahtui 1990-luvun alussa. Omaisuus meni uusjakoon. Niin silloin tapahtui, että omaisuus meni uusjakoon Suomessa. Mutta nyt talousromahdus tarkoittaa sitä, että se menee tavallisten kansalaisten osalta, mutta myös valtion yhtiöiden osalta. Kansainväliset yhtiöt tulevat ja vievät pilkkahintaan meidän kansallisvarallisuutemme. Siihen kuuluu kaikkia luonnonvaroja ja näin. Niin, kysymys kuuluu sitten, että miksi, jos tällaista ehdotusta vastustetaan, niin mitkä ovat henkilöiden motiivit, kenen etua he todellisuudessa ajavat. Ja tämä on nyt tällainen, minä ehdotan, että Fixit täysremontti, kampanja ja ohjelma, Suomen pelastusoperaatio, se sisällytetään nämä teesit ja aikataulut. Kiitoksia. Otetaanko tässä heti kysymyksiä vai kansalaiskeskustelussa sitten? Joo, mä oon Kimmo Leinen ja mä olen nyt tutkinut tätä Suomen lainsäädäntöä, niin Suomen eläkevaroista on varastettu noin 30% ja yrittäjän eläkerahasto on varastettu kokonaan. Eli semmoinen kuin hallituksen esitykset 99 ja 104 vuodelta 2022, siellä lukee, YEL-lakia muutetaan niin, että nykyiset yrittäjät suoraan maksavat eläkkeellä olevien yrittäjän eläkkeelle. Ja tästä on portaalin kautta tiedotettu kansainvälistä rikostuomioistuinta. Ja tuolla pöydällä on nipuissa brosyyreitä siitä, mitä tällä asialle kansalaiset ja yhdistykset tehdä tällä hetkellä. Eli Euroopan sosiaalinen peruskirja on meidän mediassa kadotettu kokonaan meidän kansalaisten näkyvistä. Siellä on 15 professoritason tuomaria. Jos kantelu laitetaan, se kantelu on ilmainen ja hoidetaan meidän kielellä. Tämmöinen systeemi on olemassa, mutta se on salattu meiltä, koska Yle 2005 lahjottiin propagandakanavaksi. Semmoisella kuin Media ja demokratia Suomessa tutkimus, jonka oikeusministeriö kustansi, siellä suoraan lukee, ratkaisevassa roolissa tässä on Yle, tärkeää on myös pienten, mutta merkittävien lehdistötukien käyttö. Eli todellisuudessa me olemme nyt rikollisorganisaation alaisia. Eli tämä eurosta häviäminen, se on rikosoikeudellinen prosessi.
Joo, kiitos Kimmo hienosta lisäyksestä. Ja Mikolla on... Joo, Mikko Peltola Kouvolasta. Kysymys. Miten me saadaan nämä eläkeyhtiöiden omistajat haluamaan ostaa näitä valtioita? Se on meidän Fixit kansanliikkeen tehtävä informoida kansalaisia tästä ratkaisusta. Tämmöinen ratkaisu Suomen pelastamiseksi on olemassa. Ja tuossa jo toisessa diassa esitinkin sitä, että nämä pitää saada kansan haltuun. No miten ne saadaan kansan haltuun? Sehän on lainsäädännöllinen asia. Mutta kansalaisten velvollisuus, siis nyt lähdetään ihan perustuslain ydinkohdista, että valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle. Se tarkoittaa kaikkea valtaa. Se tarkoittaa lainsäädäntövaltaa, toimeenpanovaltaa, tuomiovaltaa. Eli kansan velvollisuus on tehdä tämä operaatio. Ja jotta me voidaan tehdä se, niin se tarkoittaa sitä, että tavallisia kansalaisia pitää informoida tästä asiasta, että tämä nykymeno johtaa katastrofiin kaikkien kansalaisten kannalta. Tämä yksinkertaisesti ulospäin suuntautuva toiminta, viestintä, sen takia me olemme tänne kokoontuneet. Tämä on ensimmäinen tällainen tilaisuus, näitä on tarkoitus järjestää lisää. No, Reija Kuparinen Valkeakoskelta. Se oli 92 vuonna, kun Koiviston Manu pisti nimensä paperiin ja sitoutti Suomen maan kaikkiin siihen, mitä EU vaati. Ja se vaati muun muassa sen, että Suomi tekee kaikkensa mahdollistaakseen tämän rahaliiton, että Suomi menee mukana kaikissa, mitä EU vaatii, ja sitten toteuttaa kaikkensa sen onnistumiseksi. Ja yksi niistä päätöksistä, minkä se pisti nimensä, ja tämä tapahtui ennen kansanäänestystä ja ennen eduskunnan äänestystä tästä Euroopan yhteisön liittymisestä. Ja silloin jo puhuttiin Euroopan unionista niissä päätöksissä ja niissä paperissa, missä nimensä pisti. Ja siellä on muun muassa Suomi on sitoutunut tähän rahaliittoon. Niin silloin tästä eurosta ei pääse irti, ellei erota ensin EUsta, koska se on se yksi niistä sitoumuksista. Siellä on helvetilliset sitoumukset, mihin meidät on sidottu kiinni, ja me ei voida niistä mistään. Kaikki puolueet toteuttaa niitä orjallisesti. Ja niistä ei päästä pois, ellei ensin koko kansan nouse jaloille ja lähde EUsta. Sanotaan nyt pääministeri EUsta ulos. Sen jälkeen vasta voidaan päästä näistä sitoumuksista, mitä ne vaatii, ja pistää sitten loppujen viimeksi kolmat vastuuseen teoistaan, jotka vielä hengissä. Joo, kiitos Reija, juuri näin. Tässähän on nyt esitetty tietty aikataulu. Nythän voidaan ajatella myöskin näin, että mennään samaa polkua takaisin päin, mitä ollaan tähän umpikujaan tultu. Ja jos mennään tähän europäätökseen vielä, niin jos muistellaan tarkasti, mitä Paavo Lipponen sanoi, siis se Suomen eduskunta ei tehnyt europäätöstä silloin, kun liityttiin Euroopan unioniin. Se on perustuslakivaliokunta on todennut, että tähän ei sisälly tämä. No, mitä sanoi Paavo Lipponen sitten, kun piti tehdä tämä euroratkaisu? Ongelma, että jos tällaiseen annetaan lakiesitys, ne on jo voimaan saatettu ne pykälät. Kysymys kuuluu, milloin eduskunta teki tästä päätöksen, tai ketkä tekivät tästä eurosta päätöksen. Kysymys ei ollut pelkästään omasta valuutasta. Kysymys oli omasta keskuspankista. Kysymys oli valuuttavarannon luovuttamisesta. Kysymys oli kultavarannon luovuttamisesta. Oman rahapolitiikan pois luovuttamisesta. Kenen päätöksellä tämä tehtiin? Eduskunnan tietopalvelu on vastannut, että tästä ei ole mitään laki. Kysymys kuuluu, ketkä ja millä valtuudella ja mihin lakiin vedoten he tekivät kaiken tämän. Ota hän ensin, mä vastaan sitten.
Niin, mulle tuli mieleen, että oliko sillä Koivistolla sitten presidenttinä oikeus allekirjoittaa semmoisia sopimuksia, että onko ne nyt sitten sitovia? Ei tietenkään ole. Niin, nehän ei ole siis sitovia. Mutta onko siis mitään oikeuslaitosta, missä tämä hyväksyttäisiin, vai onko tämä semmoinen rosvoporukka, että tehdään vaan niin kuin he haluaa, on sopimukset laillisia tai laittomia? Niin kuin kuten hyvin tiedämme, niin näistähän on jo 30 vuotta aikaa ja media aivan järjestelmällisesti pimittää kaikki, siis oikeuskanslerille, eduskunnan oikeusasiamiehelle on lähetetty valtavasti kanteluita. Ja siellä esimerkiksi on todettu näin, että emme voi ottaa kantaa tällaiseen poliittiseen tarkoituksenmukaisuuskysymykseen. Eli sielläkin myönnetään, että siellä siis nämä, joiden pitäisi vahtia, mietitään kuinka suuret virkavirheet on tullut ja kuinka kalliiksi ne on tullut, kun nämä kyseiset viranomaiset, joille kuuluu tämä laillisuusvalvonta, niin on tässä juonessa mukana. Ja samaten tiedotusvälineet. Ne on edelleen tässä mukana. Ja tähän pelastusoperaatioon totta kai emme katso hyvällä Ylen touhuja, emmekä muidenkaan valtamedioiden touhuja. Niin otatko sinä ensiksi ja sitten Teijo? Eli mä oon Päivikki Laatio, omaa sukua Siivo Karjalasta 1500-luvulla, tuo meidän suku. Satun olemaan nuori yrittäjä, tein Skopille töitä 90-luvun lamassa. Mä en alimerkkiä, mä tein siis Skopille töitä. Olin hänen sihteerit, joka on siis siellä hänen huoneessa. Voitko puhua vähän kovemmin? Näin sen Kukkameren siellä ja muuta. Ja tää tuli, mä ajoin, suunniteltiin ATK-keskusta Espooseen, ylimääräinen uutislähetys. Joo, mä ajattelin, että mikähän ylimääräinen. Markka lähti kellomaan ja Suomen Pankki ottanut Skopin haltuun. Siitä alkoi 90-luvun lama. Meikäläisen alkoi sen pankkiura. Mä olin jo 4 aikaa aamulla inventoimassa tiloja siellä Aleksanterin kadulla. Joo, tässä itse olen tuonut monta kertaa omissa Facebook-päivityksissä ja teksteissä esille, että tämä on tahallista, tämä Suomen tuhoaminen. Ja silloin, vaikka emme olleet EUn jäseniä 1990-luvun alussa, niin silti tietyt globalistiset voimat halusivatkin tuhota tämän maan. Mietitään nyt tarkasti, kun palataan siihen asiaan, että mistä tämä koostui. Ihan lyhyesti kerron, että ensin nousukauden aikana vapautettiin rahahanat. Kun talousoppien mukaan 9. koulun talousopin kirjassa on, että kun on nousukausi, niin rahahanoja pitää kiristää. Tehtiin siis täysin päinvastoin. Ja tämähän kuului tähän EU-prosessiin, tämä rahahanojen vapauttaminen. Se oli yksi osa sitä. Ja sitten alettiin harjoittamaan kiinteitä valuuttaa. Tehtiin vahvan markan politiikka, jolla kiinnitettiin markan arvo ekukoriin. Sehän ei se ollut enää mikään aito markka, missä olisi ollut jotain rahapoliittisia toimenpiteitä. Se kiinnitettiin siihen ekukoriin. Ja näiden molempien seurauksena ensin talous ylikuumeni ja sitten kun se alkoi ylikuumenemisen jälkeen tulla lama, niin sitä vaan pidettiin sitä vahvaa markkaa voimassa. Ja siitä tuli erilaisia ongelmia, mutta sitten kun se päästettiin kellumaan, ensin devalvoitiin ja sitten päästettiin kellumaan, eli käytettiin niitä markan keinoja, niin mitä sitten tapahtui? Vienti kasvoi 5 vuodessa 100%, kaksinkertaiseksi. Kilpailukyky palautui. Tietysti siellä tuli nämä valuuttalainoja ottaneiden ongelmat. Siellä mietitään vielä näin, että miksi yrittäjät haluttiin tuhota. Raha siirrettiin suoraan pankeille. Miksi sitä ei siirretty yrittäjien kautta yritykselle tietyllä systeemillä rahaa,
jotta se voi maksaa pankille. Niin silloin olisi sekä yritys että pankit selviä. Mutta nyt yrityksille ei annettu mitään. Tämä haluttiinkin tehdä tämä romahdus ja omaisuuden uusia. Ja nyt on aivan samanlaiset on kuviot tällä hetkellä. Pitäisikö meidän päästää Juha vauhtiin, kun meillä oli vähän alustavasti puhetta, että mä pidän tässä alussa ja meillä on mahdollisuus jatkaa tästä. Ja pyytäisin ottamaan sitten jossain vaiheessa kantaa tähän. Mulla on tässä valmius lähettää tiedotusvälineille 90. Mulla on sähköpostilitania tuossa. Eli jos me lähetämme tämän ohjelman tiedotusvälineille tässä kokouksen päätteeksi. Juha tulee ja... Jes, kiitoksia Seppo. Ja tässä vähän aikataulusta, niin mä käyn ihan nopeasti läpi tätä käytännön tekemistä, mitä voidaan tehdä Fixit-liikkeenä. Tässä on nyt ensimmäinen ehdotus. Ehdotus. Te teette sen Fixit-liikkeen. Ja siitä lähdetään sitten rakentamaan sitä. Tavoite on ihan selvä. Euroero ja Fixit ja kansallinen päätösvalta takaisin. Se on vähän murentunut tässä matkan varrella. Sitten meillä on Ruotsista asti tullut ihminen tänne. Ruotsissa ajetaan myös euroero, kun EU-ero. Ja hänelle tulee puheenvuoro myös tästä. Tässä ollaan saatu myös verkostoitua vähän Ruotsiin ja hän kertoo sitten enemmän. Mutta se mitä me Fixit-liikkeeseen tarvitaan, me tarvitaan Fixit-asiantuntijoita, kenen nimet tulee sitten nettisivuille ja osaa vastaa ja osaa ottaa koppia asioista ja järjestää tapahtumia ja tupailtoja ja ihan mitä ikinä keksitte järjestää, kunhan se ajaa tätä liikettä eteenpäin. Tuossa tuli mainittua jo tupaillat, eli tarkoittaa sitä, että kokoonnutaan fyysisesti jonnekin huoltoasemalle, jonkun olohuoneeseen, keittiöön. Semmoista pienimuotoista yhdessä ideointia, tämmöistä. Se on aivan eri asia kohdata kasvokkaisen ihminen kuin netissä sitten. Mutta hyödyntäkää myös Zoomeja, tämmöisiä näin, Teamseja, millä pystytään niin kuin ideoimaan asioita ja miettiä jotain tapahtumia sitten. Joku tämmöisenkin tilaisuuden järjestäminen, ei se ole hirveän vaikeaa. Se on ilmoituskirjasto, että halutaan tämä, keräätte vähän rahaa siihen ja järjestätte. Ja kaikki mainostaminen sosiaalisessa mediassa, tietysti me yritetään auttaa siinä niin paljon kuin vaan osataan. Sosiaalinen media on hankala, koska heti kun se homma lähtee lentoon, alkaa sensuuri myös. Eli sen takia meidän on ihan äärimmäisen tärkeää myös fyysisesti tuntea ihmisestä ja kohdata heitä. Eli vaikea rasti meillä, koska se kaikista helpoin ja tärkein ja tehokkain työkalu, eli sosiaalinen media, on niiden kontrollissa, mitkä haluaa, että me ollaan Euroopan unionissa. Se on ikuinen ongelma näiden kanssa. Se, mitä me tältä päivältä halutaan nyt, niin sitä verkostoitumista. Se on se juttu. Seppo ei pysty tätä yksin tehdä, minä en pysty tätä tehdä, eikä edes Janne. Eli se on oikeasti, joukossa on voimaa. Ja pieniä tilaisuuksia eri paikkakunnille eri henkilöitä ottamaan koppia siitä, että jos joku haluaa sieltä tulla mukaan toimintaan, niin he tietää, kehen ottaa yhteyttä. Eikä esimerkiksi, jos joku haluaa Oulussa olla Fixit-toiminnassa mukana, niin mitä järkeä sen on soittaa mulle, mikä on Etelä-Suomessa. Eli saadaan se kontakti ja mahdollisesti fyysinen tapaaminen hyvin nopeasti järjestymään siihen. Ja silloin se ihminen on yleensä myös myyty siihen, että hänet on huomioitu ja hän haluaa tulla mukaan tuohon porukkaan. Meillähän on usko vähän loppu tähän Suomen toimintaan ja kaiken näköiseen mielenosoittamiseen ja kaiken näköiseen muutoksen hakemiseen. Meidän pitää
olla semmoinen liike, mikä on helposti lähestyttävissä. Sen ihmisen pitää olla helposti saada meihin yhteys ja sille oman paikkakunnan ihmiselle. Se on tosi tärkeää. Seppo jo mainitsikin tuossa noin, että me tullaan Sepon kanssa järjestämään näitä eri paikkakunnilla. Se vähän tuo kuluja tämmöistä, mutta me halutaan se tehdä, koska nämä on niitä tehokkaimpia keinoja. Tännekin on itse asiassa ihan kivasti tullut porukkaa. Nämä aina vähän jännittää, että tuleeko tänne yhtään ketään. Ja sitten ylipäätänsä millä fiiliksellä tullaan. Sittenhän meillä on Suomessa erinäköisiä liikkeitä, on vanhoja sekä uusia, niin se ei estä millään tavalla sitä päinvastoin. Näiden voimavarat pitää koota nyt yhteen. Tästä ei ole tulossa mitään yhdistystä missään kohtaa varmastikaan. Ja pidetään tämä kansanliikkeenä. Tässä ei ole mitään johtajia tällä hetkellä. Suomessa on vähän semmoinen vanhakantainen ajatus, että pitää olla aina suuri johtaja heti alussa. Joo, me ollaan Seponkaan kyllä rakennettu nettisivut tuonne alkuun, mutta se ei tarkoita sitä, että me halutaan olla johtajia. Eikä sitä varmaan pystytä ollakaan. Kansanliikkeestä aina nousee se kirkkain tähti. Se kuka ottaa sen aseman. Ja nyt me ollaan ensimmäistä kertaa kokoonnuttu vasta kansanliikkeen. Ei meillä voi olla mitään johtajia vielä. Ja se on niinku tärkeä ymmärtää, koska yleensä nämä projektit on mennyt siinä kohtaa viikkoa, että toi on vähän inhottava tyyppi toi johtaja tuolla tai jotain tämmöistä. Ja egot tulee esiin ja tämmöistä. Nyt tehdään tämä ihan toisella lailla. Se kuka on liideri, se yleensä erottuu joukosta. Silloin semmoista kykyä siihen, että se saa ihmiset puolelleen. Ja yleensä siitä tulee sitten myös hyvä johtajakin. Mä haluaisin nyt kutsua Ruotsin edustajan täältä paikalle, koska tämä on äärimmäisen iso pointti. Meillä ei ole ennen ollut Euroopassa niin kuin yhteistyötä tämän ympärillä. Me yritettiin tätä Fixittiä 3-4 vuotta sitten. Se oli ihan ok. Siellä oli 3000 ihmistä mielenosoituksessa ja tämmöistä, ja se näytti tosi hienolta, kun siellä oli lippumeret, mutta sitten tuli korona sotkea asioita ja tämmöistä, että se olisi ehkä voinut vähän kasvaakin siitä. Mutta me tarvitaan edelleen niitä mielenosoituksia, me tarvitaan edelleen kokoontumisia, erilaisia keskustelutilaisuuksia, infotilaisuuksia, flyerien jakoa, sosiaalista mediaa. Tämä ei ole mitään kovinkaan, niin kun, se pyörä on keksitty jo. Meidän vaan pitää keksiä ne tehokkaat keinot käyttää niitä välineitä. Mutta joo, ole hyvä sieltä puhumaan. Annetaan aplodit Ruotsista asti. No niin. Mä huomaan, että täällä on paljon osaavia ihmisiä. Sen mä huomaan. Ja siis mä edustan tänään täällä Ruotsin Exit-liikettä, jonka nimi on Nej till EU. Ja apunani on tää kirjoitus, tää paperi nyt. Ja siinä lopulla mä haluan puhua siitä, että miksi Suomi on ratkaisevassa asemassa siinä, että miten koko Pohjola eroaa EUsta. Mun nimi on Inger Broms ja olen mukana siis Nej till EUn johtoryhmässä. Meillä on vähän päälle 2000 jäsentä. Sinne kaikki ovat tervetulleita laidasta laitaan, koska yhteisistä asioista pitää osata keskustella. Polarisointi on vallan tapa painaa meitä alas, eli laidasta laitaan yritetään. Noin puolet Ruotsin kansasta ovat joko vastaan tai epävarmoja EUsta, melkein puolet. Ja selvästi vastaan on melkein 20%. Toimimme jonkin verran tanskalaisten ja norjalaisten kanssa. Norjassakin halutaan pitää EU poissa. Ja toivomme kaikki
meidän puolelta lisää yhteistyötä juuri suomalaisten kanssa. Tätä on koko ajan nostettu, että nyt lähetetään Ingeriä Suomeen, niin kun suomen kieltä osaa. Jeps. Ajatus on siis sieltä päin Pohjolan yhteinen exit. Ja ylläpidämme tätä ajatusta, kunnes se toteutuu. Eurossa oleminen heikentää Suomea. Tästä Ruotsi on selviytynyt. Mutta EU kyllä agendoillaan tekee kaikille Pohjolan kansoille hirveitä velkoja. Ja EUlla on nyt oma pankki, jota lisää velkaantuminen hoituu vielä helpommin. Mä luin EU-oikeuden yliopistossa ja totesin minun mielestä, että EU on selvästi suuryhtiöiden koneisto. Suuria yhtiöitä suositaan. Monopolisoituminenkin onnistuu. Sekä lobbaus. Lobbausta tuetaan. Minun mielestä lobbaus on laillistettua korruptiota. Monopolisointi heikentää heikkoja ja hintoja voidaan nostaa ja tuotteiden laatuja laskea. Lobbaus tekee sen, että yhtiöt ovat mukana päätöksissä. Tämä on ollut kiellettyä meillä tietenkin, mutta EU hyväksyy sen. Yhtiöt ovat mukana päättävissä ryhmissä. Laajasti. Kuten sanoin, lobbaus on minun mielestä laillistettua korruptiota. Median monopolisointi ja siitä, että niin, siis median monopolisoinnilla voidaan helposti kokonaisia kansoja manipuloida, kontrolloida, suunnata, jopa huijata ja sensuroida. Monopolisointi tarkoittaa esimerkiksi Ruotsin puolella, että yksi ainut perheyhtiö nyt omistaa 80% mediasta. Äsken he ostivat Suomesta pois kaikki paitsi yhden ruotsinkieliset lehdet. Yksisuuntainen ajattelu ei kuulu demokratiaan. EUn takia oppositiota joko ei löydy tai poistetaan vähitellen. Eli on monia syitä poistaa EU Pohjolasta. EUn piti olla rauhanprojekti. EU ajaa silti jatkuvaa sotaa nyt. Ja mihin diplomatia katosi? Von der Leyen teki taas sopimuksen kysymättä muilta mailta lisää aseiden ostamisesta kuulemma $600 miljardia. Tätä me sitten maksetaan. No, Ruotsille tämä tietenkin on hyvä asia. Sotaosakeet ovat nousseet 320% vuodesta 2014. Eli silloin kun Ukrainan hallitus kaadettiin, 320% kuulemma. Suomalaisten suuri uhrautumishalu tietenkin auttaa Ruotsia nostamalla ruotsalaisille osakkeiden arvoa. Eiköhän juuri tällaista on tapahtunut ennenkin. Toinen rikastuu laittamalla toista sotaan. Meidän on pystyttävä hoitamaan asioita rauhallisesti ja vapaasti. Tämä ei näennäisesti tule tapahtumaan EUn kautta. Exitin on tapahduttava. Valta on saatava takaisin. Tämän remontin lisäksi niin minä sanoisin, että laittakaa nimeänne myös siihen Väyrysen nimikeräykseen. Hän taas yrittää tätä. Minä luin, että siinä on yli 6000 nimenkeräystä. Eli sitten lopuksi tämä, että Suomessa, mutta ei Ruotsissa, on vielä kansanvalta voimissa sillä tavalla, että tätä ei pystytä tekemään Ruotsin puolella. Voidaan siis nimien keräyksellä vaatia eduskuntaa käsittelemään tätä exit-asiaa. Tämä ei
tätä ei pysty tekemään Ruotsin puolella eikä Tanskassakaan. Että Suomen kansalla on vielä se voima käytettävissään. Että mä mietin tässä, että luultavasti Pohjolan exit lähtisi parhaiten niin kuin Suomen kautta. Ja mä lopuksi vaan sanon, että auttakaamme toisiamme, valistakaamme kansojamme ja tehdään yhteistyötä. Kiitos ja oikein paljon teille ihania ihmisiä. Kiitoksia erittäin paljon. Tämä sopii meille. Lähtee vaan Suomesta. Seuraavana ihan kohta pääsette ääneen. Tämä mikki lähtee kiertämään täältä yleisöön ja niin sanotusti teidän vuoro alkaa puhua. Voitte esittää meille kysymyksiä tai toisillenne tai kertoa vaan kokemuksia ja näkemyksiä esimerkiksi tästä ehdotuksesta. Eli nyt on tosi tärkeää olla sitten äänessä. Mä vielä, ennen kuin mä päästän Reijan sieltä ääneen, niin nopeasti vielä käyn läpi, että niin kuin mä sanoin, näitä eri tilaisuuksia olisi hyvä nyt järjestää pitkin Suomeen. Ja niihin tulee aina kustannuksia tämmöisiä, niin älkää ensimmäisenä olko sitä yhdistystä perustamassa. Meillä on Suomessa pienkeräyksiä, mihin tarvii 3 ihmistä ja saa 10 tonnia asti kerätä. Ja tämmöisiä käytännön asioita me tullaan ja neuvoja tullaan keräämään tuonne meidän nettisivuille. Eli ihmiset pystyy sieltä katsoa. Ne on aika pieniä kustannuksia. Tämäkin on 140 tämä tila 8 tunniksi. Niin siinä kun on vaikka 5 hengen porukka, niin se ei ihan hirveitä ole. Mutta jos haluatte enemmän sitten alkaa tekemään ja järjestelee ja tulee kuluja ja nykypäivänä on ihmisillä rahasta tiukkaa, niin semmoisia pienkeräyksiä pystyy tehdä esimerkiksi. Mutta nuo yhdistykset on aina tosi vaikeita ja ne yleensä päättyy vaan riitoihin. Niin yritetään nyt välttää näitä kaikkia samoja, mitä ollaan tässä vuosien varrella tehty. Niin saadaan tätä hommaa eteenpäin. Ja niin kuin kuultiin tuossa noin, niin Ruotsin kanssa jonkinnäköistä yhteistyötä, ja tästähän tämä homma nyt vasta käynnistyy. Ja totta kai koko Pohjoismaat irti EUsta, niin meillä olisi voimaa vähän neuvotella sinne sitten niitä kauppaliittoja ja tämmöisiä, koska ei me nyt voida niitä muureja rakentaa tää Suomen ympärille. Vaikka se sopisi mulle ihan hyvin, mutta se on tuskin on mahdollista.